Mummo ja pappa istuvat puiston penkillä ja heidän ohitse kävelee gangsteri. Katso, tuolla menee joku hippipoppi gangsteri. Aikana ei ollut mitään hippipoppia eikä hoppapoppaa. Ennen aikana oli vanhaa kunnon humppaa. Niin juuri. Gangsteri, tulepas tänne. Mäkö? Muako tarkoitatte? Gangsteri menee mummon ja papan luokse. Osaatko sinä tässä humppaa? Mitä ihmettä se tarkoitat, äijä? No mene sitten osaat tanssia. No kyllä niin osaan tanssia hip-hoppia, josenkin ruma äijä. Haluuks täpellä? Sori, en olekaan käpyjä. Apua, poliisi, toi gangsteri kiusaa pappaa. Poliisi saapuu paikalle ja alkaa selvittää tilannetta. Mitäs täällä tapahtuu? Toi hippipoppi gangsteri yrittää pollia mun käsilaukun. Tähän mä suhannut viedä sitä. Selvitäänpäs tämä asia kamarilla. Siellä oikeuksettomat saavat vielä selkäänsä. Poliisi kuulustelee gangsteria. Oletko aivan varma, et vienyt käsilaukkua? Siis mikä kaikkia ihmisiä vaivaa? En mä suhannut viedä sen laukkuun. Seli, aletaanko leikkiä tuhmaa ja kilttiä poliisia? Osaan olla väkivaltainen tarvittaessa. Silti poliisi sit anna mun mennä, en oo tehnyt mitään. Senkin sairas teini-ikäinen. Mä haastan sut oikeuteen, se päästä mua menee. No katsotaan mitä se papparainen sanoo. Nyt poliisi kuulustelee pappaa. Tiedät kaikki sairaat tappelijat pidätän minä, kun poliisikamarin superpoliisi. Onko poliisitkin tullut ilkeä? Senkin sairas pappa, en ole ilkeä. Sinä tässä kiusaat senkin sairas laivalvoja. Joudutte kaikki eristysselliin. Hyökkäykseen! Mä tulla sinne poliisille näytän! Pappa löi poliisilta tajun kankaalle ja pappa, mummo ja gangsteri päättävät lähteä karkuun poliisiasemaan. Ja nyt mennään menettäisimään humppaa. Mun pitää mennä. Muuten mummo, miksi vei tähän yritti pöliä käsilaukkusi? Luuletko, että nykyään ja huonot poliisit eivät olisi auttaneet, jos en olisi pikkaisen valehdellut? Kaikki loppui hyvin. Tästä edespäin vanhukset ja gangsterit eivät enää sotkeudu toistensa asioihin. Silmämme avataan ja suljetaan, me maailman pyörällä kuljetaan. Ylöspäin ja alas ja ympäri hei, maailman pyöräni vei. Elämäni oli tylsää niin, sitä tylsyttä katselin silmät kiinni. Silmäni avasin ja maailman näin.